Moi! Mä oon Antti Riikonen Monadilta ja mä kutsun sut kauppakamari aamiaiselle 11. marraskuuta. Meillä Monadilla tehdään kestävää ohjelmistokehitystä. Se tarkoittaa, että kehitämme digitaalisia ratkaisuja tinkimättömällä käsityöläisasenteella. Tarjoamme aamupalaa ja syvennymme aiheeseen käytännönläheisten puheenvuorojen kautta. Lisäksi esittelemme, miksi asiakasymmärrys on tärkeää, kun ideasta lähdetään rakentamaan digitaalista ratkaisua. Saat myös tärpit, joilla voit tarkastaa, onko teidän ohjelmistoprojekti kunnossa. Tuu haukkaamaan aamupalaa, kuuntelemaan ja keskustelemaan kestävästä ohjelmistokehityksestä. Tarjolla on konkretiaa ja meidän jutut ei mene yli hilseen. Nähdään siis 11. marraskuuta Unitilla kauppakamariaamiaisen merkeissä.